No niin. Tiellähän sitä ei tuossa olla. Se on rykässyt tuosta talame. Tästä talavi on tullut. Muutama sentisen sataa lunta tuossa ja pakkastakin on jokunen asti. Jokihan on tuossa sulaa. Mutta tuo ei jäävy kyllä ihan heti. Että on se pikkusen ruvennut jo jäätymään takaisin. Ensinhän se oli tässä jäässä, mutta tuli laahat, niin suli tuossa. Järvi on kyllä, että kahto nyt kaupanko mennä, että uskallettaa mennä tuohon järvelle pilikille. Saapsa sitä pakkasta jonkun akkoa vielä. Tuosta 5-7 astetta on nyt pitänyt pari päivää, että ei sinä sen kummasempia. Joo, ehkä tässä arki on nyt ollut vaipanvaihtoja. Yöllä on siellä pariin tunnin pätkissä tullut nukuttua, että joutuu syöttämään vaavoja. Tai tissiähän se immee, jos niin sitten samalla aina vaipanvaihtoja. Mutta eipä sinne kun kaksi ihmistä on, niin pystyy vuorottelemaan, että minä vähän vaipat ja vaimo syöt. Kyllä se siitä, kun se rupeaa pikkuhiljaa tasoittumaan tuonne. Tottumaan siihen, niin siitä se lähti. Välillä joutuu aina päivä unia ottamaan, kun yöllä ei kerkiä niin paljon nukkaa. Eipä se haettu. Sitä tuossa postilla kävi ja postilla kävi kahtamassa postia. Sitten paketti sieltä ja täällä sitä körrytellä. Körrytellä menee. Videota ei tosiaan ole kerennyt ihan joka päivä kyllä nyt tekemään. Kuvailemma, että tärkeimmät ensin ja näin nekkisesti tärkeässä järjestyksessä. Koiratti on ottanut uuden asukka. Perheenjäsenen hyvin vastaa, että ei ne kun haastele alussa, kävivät haastelemassa jokkainen ja eipä ne sen kummasemmin ole välittänyt tuosta vaavasta. No kuka se tiellä on? Kuka se on tiellä, niin pikku nokosilla tuossa. Tämän näköinen kaveri. Siis pikkuinen pää vaan näkyy tuolta. Siellä se kuule uni maistuu tuossa. Uni maistuu niin makkelta. Tämähän on pikkukaveri ruvennut tekemään semmoista isille semmoista pissikälliä aina kun vaippa vaihdetaan. Niin sitten kun vaippa on otettu pois ja ruvetaan uutta vaippaa pistämään, niin sitä ruppeekin kesken kaiken, niin pissi lentämään. Pari kertaa jo pissinyt isin päälle. Se on aina silloin just sillä hetkellä. Ruppee vaipan laittamaan, niin silloin lähtee ruppee pissi lentämään. Kohta ruvetaan tuossa vaipan vaihtoja. Että vaippa vaihtamaan. Just on tässä syöty ja nyt mennään tuossa kenttä vähän unen puolelle. Ruvetaan vaipa vaihtelemaan. Pois. Mutta ei sinne mitään. Lopetellaan pikkuhiljaa näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Kaatokkepas minkälaiset tossut tila on kaverilla. Kaverilla on tuommoiset hiiritossut, vai mitkä tossut ne tämmöiset on? On kuule hienot tossut jalassa. Semmoiset tossut jalassa, että kylläpä sitä passoo ollakkuun.